ajateltiin, että on videopostauksen paikka nyt, kun me ollaan samassa paikassa ja samaan aikaan. Ja kun on tapahtunut edistystä tämän matkan suhteen. Eli no, tärkeät asiat on tärkeitä asioita. Ja tärkein asia on, että tänään ilmoitettiin vihdoinkin, että milloin se Dream Concert on, mistä me ollaan pari ottaisen ehkä saatettu vähän mainita. niin, se on nyt 28. toukokuuta, eli siis silloin kun me ollaan vielä siellä. Eli nyt on periaatteessa chanssit, että me päästään sinne. Mut me yritetään olla innostumatta liikaa nyt vielä, koska ei tiedetä, että saadaanko lippuja tai tällainen, mutta... Maija tanssii tuolla taustalla, siksi mua naurattaa. Niin? Häh? Elä, Emmi! Niin. Niin tosiaan mulla on yksi sellainen korealainen kaveri, Ginny, niin mä puhuin sen kanssa tänään, niin se sanoi, että se voi yrittää hankkia meille ne liput. Että sanoi, että se voi olla vaikeeta, mutta että se yrittää kyllä. Mutta tosiaan vielä ei ilmoitettu, että paljon ne liput maksaa ja mistä niitä saa, tai kyllä mä tiedän periaatteessa mistä niitä saa, mutta milloin niitä aletaan myymään. Et mä nyt yritän stalkata 247 tietokoneella ja sitten ilmoittaa mahdollisimman nopeasti Google ja Gmail. Koska tietysti jos niitä saa netistä ostettua, niin sitten pystyttäisiin sitäkin, mutta että niin. Se on näin. Näin. Sitten, mites me ollaan edistytty? No, me ollaan nyt niin hoidettu tämmösiä pikkujuttuja. Niin, molemmat on ottanut siis kun sinne pitää ottaa hepatiittirokotus. Niin. Plus, että mun piti uusia jäykkäkouristusrokotus, koska mulla ei mennyt se melkein umpeen. Mullakin menee ensi vuonna. Joo. niin, eli me ollaan molemmat otettu ne ekat, tai silleen, että ne... Eli niin 2 pitää ottaa nyt ja sitten 1 puolen vuoden. Niin, siis kun ottaa yhdistelmä hepatiitti A ja B, niin kun ensin 1, sitten 1 kuukauden päästä ja sitten puolen vuoden päästä. Me ehditään nyt just ottaa, tai silleen, että kun mulla olisi ollut silleen ihan hyvin aikaa muuten, mutta kun mä oon ollut kipeänä 2 viikkoa, niin ja mä olin viime viikon kuumeessa, mulla oli viime viikolla se niinku, rokotusneste jo, sitä ei voitu iskeä muhun, koska mä olin kuumeessa ja se voi siis sen heikentää sen vaikutusta. No siis joo, kun mun on pitänyt hoitaa tää asia ja vaikka kuinka kauan soittaa vaan niinku sinne Tampereen terveyspalveluun, niin mä soitin sinne vihdoin, kun siellä sanottiin, että Tampereella on erillinen rokotusasema tätä varten, niin menin sitten sinne, mutta että aika tiukoille käy, että... Mut just ehtii sitten ottaa sen vielä. Paitsi sun kuumetta just niin, no siis mulla on joo... No, Sitten ei. No, sitten mä hankin samalla reissulla vielä matkaloukun, kun asti otin ne rokotteet, että mitä on sekin hommattu. Ai niin, Tytti, mun tää keskustella sun kanssa sit sun matkalla. Moi vaan. Sitten sä hankit passin ja luottokortin. Joo. Passin sain hankittua ja sitten tosiaan hankin luottokortin ihan vasten varten, että se nyt on varma tapa maksaa missä tahansa. Mutta pitää ottaa sen mukaan. Sen lisäksi tietysti mukaan niin rahaakin. Sitä ei tosiaan tiedä, toimiko siellä Visa Electron tai jotkut se riippuu niin monesta asioista, että se voi riippua pankistakin, että sitä ei voi etukäteen tietää, että ei voi siellä varaan laskea, mutta kyllä mä, jos se vaan toimii, niin yritän käyttää sitä Visa Niin tietysti. Mutta vaihdan muutenkin niinku just. Edes kattelin itse asiassa Forexin sivuja, että siinä pitää tehdä sitten niinku tilaus etukäteen, että kuinka paljon tarvii vaihtaa. Mut joo, oliko vielä jotain? En mä nyt kyllä muista. Ei meillä varmaan. Ei tainnut olla mitään muuta. Kuukausi 2 päivää siitä, että me lähdetään. Mulla on kuukausi 1 päivä, koska... Niin joo, niin siitä mä ajattelin kans sanoa, että miten me nyt tehdään tää tavallaan lähteminen. Että kun mä olin ajatellut aluksi, että mentäisiin ensin päiväksi Helsinkiin, niin kuin silloin 10. päivä. Mutta se menee liian vaikeaksi sitten ja kaikki yöpaikat ja muut. Sitten kun on kuitenkin isot matkalaukut tällä. Niin. Me tehdään nyt silleen, että mä menen Tampereelle Puulua sitten edellisenä päivänä ennen kuin se lento lähtee ja sitten... Tampereelta bussilla. Niin. Sitten 11. päivä. Lentoasemalle. Joo, no mua vähän jännittää se, kun mä oon lentänyt viimeksi silloin, kun mä oon ollut 3-vuotias. Että osaanko mä toimia sen lentokoulun? No Mia on onneksi tietysti lentänyt. Niin, puhuttiin just sitä, että se on vähän ollut sitä, että kun mä oon pari kertaa käynyt Lontoossa, että ekalla reissulla mä olin mun äidin kanssa. Että se on sitä ollut, että mä lähdin kulkemaan äitin perässä, sitten tokalla reissulla mä olin äidin ja Maijan kanssa, joka istuu tuolla. Sitten mä kulin äitin ja Maijan perässä. Et nyt kun pitää omilla aivoilla ajatella, niin en sit tiedä, miten se onnistuu.
Mut kyllä mä oon luottavainen kuitenkin, että kyllä me pärjätään. Ja ehkä meillä on sen verran maalaisarkeja ja muuta. Sitten se, paljon siinä on kuvausaikaa vielä? Jonkun verran. Paljon. Ei tässä sanoa, että se tikittää vaan aika, että 5 minuuttia jo puhunut. Okei, no ei siinä, siinä oli 13 minuuttia, on mennyt 8 minuuttia aikaa puhunut. Niin. Tytti ei tykkää. Niin. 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 Mä halusin puhua siitä, että millainen ilmasto Koreassa on toukokuussa, koska se varmaan ihmisiä kiinnostaa. Niin. Mä olin ajatellut, että joo, että siellä on varmaan semmoinen, että täällä on kesällä, joskus kesä-heinäkuussa. Niin, no mitä Paitsi on keskilämpötilaa Niin, näin mä olin ajatellut, mutta kun mä menin katsomaan nyt keskilämpötiloja, niin siellä on siis, oliko nyt 17 astetta toukokuun keskilämpötila, ja siis Suomessa on heinäkuun keskilämpötila, eli siis kuumimman kuukauden, niin 15 piste jotain. Siellä on lämpimämpää kuin täällä periaatteessa niin kuin ikinä. Et pitää siihen lämpöön varautua, mutta ihan kiva vaihteeksi. Siis just se, että tavallaan ei tarvitse ottaa niitä paljon tavaraa mukaan, niin. kun ei tarvitse paksuja vaatteita, ja se on mun mielestä tosi hyvä juttu. Kunhan siellä on liian kuuma. Meidän hostelihuoneessa on ilmastointi, että niistä kun me yhdessä vaiheessa puhuttiin, että tehdään silleen, että vedetään siestaa koko päivä, päivät aina siellä. Sitten yöllä lähdetään. Niin, yöllä lähdetään liikenteeseen. Silloin kuitenkin paikat on paremmin öisin auki täällä. Niin, ja klubittaan. Niin. Mut joo, ei ehkä niin kuin joka päivä. Niin, ehkä me ihan niin rentoja olla vielä. Voi sitä välillä. Vähän päivälläkin. Olikohan nyt? Eipä tässä sitten varmaan. Kyllä. Kiitoksia. Kiitoksia. Goodbye. Goodbye.